Kiinasta. The one and only Puupää Janne Forsman. Tämän talven suurinta ja kuuminta muotia oleva Team Puupää. Näitä paitoja on myynnissä huomenna hallilla. Hintaan 25 €. Puntarille astuu Puupää Janne Forsman. Ja 88,3 kiloa. 88.3 kilos. Janne Forsman. Tomi, menjél neki, menjél neki! Menjél neki, kicsi! Menjél, toljad, toljad, toljad! Toljad, Tomi, toljad! Toljad! Ez az, ez kell, bravo! Tomi, állj,